tervetuloa myytin kertojiin. Kirjassaan America Before uraa uurtava itsenäinen tutkija, journalisti ja kirjailija Graham Hancock esitti, että San Diegosta, Kaliforniasta löydetty Cerruti Mastodon site oli mahdollinen todiste siitä, että amerikkojen asuttaminen oli tapahtunut jopa 100 000 vuotta aikaisemmin kuin mitä akateeminen hyväksytty näkemys väitti. Hancock kohtasi uskomattoman kritiikkivyöryn tittelin haltijoilta, sillä Amerikan asuttamisen ajankohdan skeptinen tarkastelu on pitkään ollut arkapaikka tutkijoille. Kritiikin lisäksi Hancockin väitteitä pyrittiin jopa vääristelemään, jotta hänet saataisiin naurunalaiseksi. Hancock on tunnetusti niin kutsutun aiemman kehittyneen ja sittemmin kadonneen sivilisaation puolesta puhuja. Ja koskien löytynyttä Cerrutin niin paleontologista kuin arkeologista kohdetta, Hancockin herättämä suuri mielenkiinto pyrittiin vesittämään sillä, että väitettiin Hancockin pitäneen paikan löytymistä äsken mainitun kehittyneen sivilisaation olemassaolon todisteen. Todellisuudessa Hancock oli esittänyt, että koska amerikkojen asuttaminen oli uusien todisteiden valossa arvioitu väärin jopa yli 100 000 vuodella, se antoi sen hetken sivilisaatiolle mahdollisuuksien kehitykseen, mistä meillä ei ollut vielä minkäänlaista tietoa. Vuonna 2017 tutkimusryhmä, joka aersi Cerrutissa, julkaisi tuloksiaan kertoen, että paikalta oli löydetty jopa 130 000 vuotta vanhoja mastodontin särkyneitä luita. Luiden seasta löytyy myös kiviä, joissa oli nähtävissä selkeitä käytön jälkiä. Tutkijat olivat tulleet siihen tulokseen, että kivien jäljet olivat syntyneet mastodontin luiden tarkoituksenmukaisesta rikkomisesta, mikä sellaisenaan olisi todiste siitä, että ihminen oli astunut uudelle mantereelle huomattavasti nykykäsitystä aikaisemmin. Joulukuussa 2020 Science Direct julkaisi tutkimuksen, missä paikalta löytyneiden kivien koostumusta sekä luupartikkeleiden sijoituksia kivien pinnalla tutkittiin. Ennen tutkimuksen julkaisua Cerrutin paikasta oli tullut mahdollisesti historian kiistanalaisin tutkimuskohde, sillä yli 100 000 vuoden korjaus Amerikan asuttamisen suhteen oli liian dramaattinen pyyntö tiedemaailmalle. Tutkimuspaikalta löytyneitä todisteita vastaan hyökättiin kritiikillä, ja niin kivissä kuin luissa nähtävien käytön jälkien sekä mastodontin luuhiukkasten kiviin siirtymisten esitettiin tapahtuneen joko geologisten prosessien kautta, missä kivet ja luut olivat kulkeutuneet nopeassa vesivirrassa kolhien mahdollisesti toisiaan, löytäen kauniisti aseteltuna samaan paikkaan. Tai vaihtoehtoisesti niiden oletettiin vaurioituneen 1900-luvun mahdollisissa rakennusprojekteissa ennen itse tutkimuskohteen kaivantoja. Uusin tutkimus kuitenkin kumoaa tämän kritiikin. Tutkijaryhmä on löytänyt luujäänteitä kahdesta luiden vierellä sijainneesta mahdollisesti asetetusta tai paikalleen jätetystä kivestä. Nämä kivet osoittavat selkeitä merkkejä kovista iskuista, joihin myös luujäänteet ovat muodostuneet. Koska luujäänteiden distribuutio kiven pinnoilla ei ole tasaista, tutkimusryhmä pitää erittäin epätodennäköisenä sitä, että tämä olisi tapahtunut sedimentissä geologisissa prosesseissa, vaan ennemmin tarkoituksenmukaisessa käytössä, missä luista olisi poistettu ydin syötäväksi tai vaihtoehtoisesti luut rikottu jatkokäyttöä, kuten koruja varten. Luujäänteitä ei esiinny kivien niin sanotuissa luonnollisesti rikkoutuneissa kohdissa. Geoarkeologi Richard Fullager toteaa, että rikkoutuneiden luiden jäänteet ovat muodostuneet useasta toisiaan seuraavasta iskusta. Fullager heittää ilmoille mahdollisen neandertaali- tai Denisovan ihmisen hypoteesin, mutta ei sulje pois erektusta tai sapienssia. Koska luiden päälle on muodostunut ja säilynyt useita tuhansia vuosia vanha kuori, Fullager ei pidä rakennustöissä tapahtuneita vaurioita mahdollisin. Mikäli olette lukeneet Andrew Collinsin Denisovan Origins-kirjan, ette pidä denisovalaisten mahdollista vaikutusta uudella mantereella yllätyksen. Tulen tästäkin tekemään jakson tulevaisuudessa. Väittely tämän asian tiimoilta ja todisteista ei kuitenkaan ole vielä ohi. Vastapuoli pitää edelleen mahdollisena, että vauriot olisivat nykyaikaisia.
Jatkotutkimuksia tarvitaan ja tietysti uudet samankaltaiset löydöt, jotka asettuisivat nyt puuttuvalle 100 000 vuoden jaksolle, toisivat lisätodisteita ja ajaisivat tiedettä jälleen kerran lähemmäs yhden suuren korjausliikkeen tekemistä, mitä tulee ihmisen kehitykseen. Tutkimuksessa esitetty ajoitus on siinä mielessä kiehtova, että se ajoittuu juuri edelliseen interglasiaaliin, eli EM-lämpökauteen, joka arviolta kesti noin 15 000 vuotta, 115-130 000 vuotta sitten. Tämä olisi ollut enemmän kuin otollista muuttoaikaa, jossa Pohjois-Amerikan läpi vaeltaminen mantereen keski- ja eteläosiin olisi ollut mahdollista ennen lämpökauden jälkeen seurannutta jääkautta ja Laurentian suurta mannerjäätikköä. Tämä mielenkiintoinen uutinen muistuttaa jälleen kerran siitä, että sillä välin, kun dogmaattiset tutkijat istuvat turvallisesti nojatuoleissaan, meidän tulee painostaa heitä, jotta saamme aikaiseksi kaikkia hyödyttävää kehitystä. Kiitos seurasta, me tapaamme jälleen seuraavan myytin parissa.